Halus joku liikkuupäissä, halus yleistä joku kuski. Nyt tulee Lunkki, elikkä Sami Ylivieskasta. Piskatin tuosta ei turva, vetää kumit katun kuoleman loppuun. Äsken harmitti miestä, kun ei sanonut ilmoja pihalle. Aivan. Nyt on just kumpaa. Renkaissa on vielä pintaa, Luntti. Voit jatkaa. Pitkä kierroksen. Antakaa nyt Luntille aplodia. Ilman Lunttia ei olisi ollut Vartimanin kisoja täällä. Luntti on ollut tekemässä paljon tämän tapahtuman eteen. Kannustakaa nyt miestä. Hän lisäksi vetää yllä kumit katuun. Aivan loppuun. Nyt ääntä. Mitkä savut. Mitkä savut. Ilman lukkoa. Mitkä savut. Siellä ei säästele kyllä yhtään mitään enää. Luntti on pistänyt vittu koko elämänsä pelin tähän hommaan. Ja pakko sanoa tässä välissä, että jos sillä Marikolla olevilla kuskilla on halukkuutta vetää vielä kumit katuun, jossa vielä renkaassa pintaan, kaikki Marikko-alueella olevat sillä kentän päässä saa tulla vetämään ne kumit loppuun. Yksi kerrallaan tietysti, ei vielä 5 autoa tuohon kerralla. Noin, kädet yhteen Lumpille. Ylivieskan mies vetää kumit katuun. Onks täällä ketään Ylivieskasta? Tai Nivalasta? Tai jostain sitä lähdetään tuonne lyökää kädet yhteen. Nyt lähti renkaasta ilmat, jumalauta. Loistavaa, loistavaa.